No niin, näin päästiin Söderkullan Pilvijärvelle, että heilahti. Tänään lähdetään juoksemaan Söderkullan sinistä lenkkiä. Jos joku ihmetteli, että mikä tuo läppä tuossa introssa oli, niin nyt saattaa auta niillekin, jotka eivät lukeneet sitä video-otsikkoa. Monia läppiähän meillä riittää. Videoaiheena mä esittelen tämän sinisen lenkin. Katsotaan vähän minkälaista maastoa siellä löytyy, miten pitkä, paljonko korkeuseroa ja niin poispäin. Ja samalla ehkä höpistää vähän siitä, että mitä nämä ensivaikutelmat tästä YouTube-videoiden tekemisestä on ollut. Minkä näköisiä ajatuksia tässä on herännyt ja mistä sitä inspiraatiota on tullut ja niin poispäin. Mikä on ollut vaikeaa ja helppoa ja vähän kuulostellaan fiiliksiä. Voi ehkä palata siihen sitten myöhemmin. Mutta jos ihan ensimmäiseksi, niin katsotaan tässä vähän näitä Pilvijärven fasiliteetteja. Tehdään pieni kierros, mitä kaikkea täältä löytyy. Täältähän löytyy uimaranta. Nyt on ehkä vähän hyistä lähteä uimaan. Ei taida jäästä päästä läpi, mutta kesällä tää on niinku todella suosittu ja Sipo on todennäköisesti paras uimaranta. Tuolla vastarannalla on aika siistiä kallioita, missä nuoriso tykkää viettää aikaansa silloin kun koulut loppuu ja juhannukset ja mitä näitä tällaisia juhlia on. Niin sieltä löytyy vilskettä ja vilinä ja siellä on sitten saapasväkeä ja mitä sun muuta. Niin katsomassa vähän perää, että ei lähde mopoa ihan keulimaan. Vaatteiden vaihtokopit löytyy sieltä. Löytyy keinua, leikkikenttää perheen pienimmille. Rantalentistä, jos tykkää pelailla, niin löytyy kentät siihenkin 2 kappaletta. Omat pallot mukaan. Ja kun pelaa, kai se lumessakin onnistuu, jos sehän on melkein kuin hiekassa pelaisi. Löytyy suihkut ja WC:t. Suihku on tuolla jossain takana. En ole koskaan itse käyttänyt, mutta täytyy varmaan katsoa se ensi kesänä. Tois pesueen uimaan tänne ulkosuihkut. Siitä saa enimmät hiekat niin huuhdettua nahkasta. Aika jees paikka. Ja parkkipaikka on kesällä maksullinen. Se on joku muutama euro, mitä se nyt onkaan. Menee hyvään tarkoitukseen, alueen kunnossapitoon ja sen semmoiseen. Mutta tää on kesäisin aika tupaten täynnä. Että kannattaa tulla hyvissä ajoin, jos haluaa tänne kesällä uimaan. Jäätelökioski. Parkkimaksut maksellaan siihen. Se on, en nyt muista aukioloaikoja, mutta kesäisin niin saa jotain pientä viilennystä täältä, jos on kuuma päivä. Siinä on jotain taideteoksia luukuissa. Mutta hei, lähdetään sinne siniselle lenkille nyt. Tässä alkaa tulla vilponen. Täällä on ihan muuten hyvä keli, pikkasen sataa lunta, -6 astetta jotain. Tommonen puolipilvinen aurinko näyttäytyy välillä jostain. Mutta kyllä tässä paikallaan ollessa niin meinaa vilponen tulla, niin lähdetään ottaa pienet alkulämmöt ja höpötellään sitten lisää tuosta sinisestä lenkistä ja tästä tubettamisesta. Palataan kohta asiaan. Lämpöjä saatu vähän päälle. Sormet meinaa jäätyy kyllä, mutta eiköhän se pärjätä. Söderkullan sininen lenkki on siis tällainen 10 kilsan luuppi. Kiertää Pilvijärven ympäri. Tässä tulee korkeusero semmonen 250 metriä suurin piirtein, vähän päälle ehkä per kierros. Tänään olisi tarkoitus kiertää 2 kertaa. Ensimmäinen kerta kuvaillaan, höpötellään. Toinen kerta mennään sitten vähän toivon mukaan pikkasen vauhdikkaan myös. Ukossa virtaa riittää vielä. Katsotaan sitä sitten. Täällä on mukava vaihteleva maasto. On semmoista pientä nousua, nyppylää. Aika teknistäkin maastoa osittain. Juurakkoa, kivikkoa. Mennään sähkölinjaa pitkin. Mennään metsätietä pitkin. Mennään pitkospuita pitkin.
vähän kaikenlaista. Tää on mun, voisiko sanoa, suosikki lempparireitti tässä lähimaastossa. Tää on aika monta kertaa tullut juostua päästä päähän molempiin suuntiin. Suosittelen käymään, jos tässä pääkaupunkiseudun lähettyvillä asustelet, niin tuu ihmeessä. Hyvä paikka. Kesäaikaa etenkin, mutta miksei näin talvellakin. Ainakin nyt on sen verran vähän lunta, että ei haittaa yhtään. Täällä on aika paljon kuitenkin kulkijaa jatkuvasti, koiran ulkoiluttajia ja muuta, niin nämä polut on kyllä yleensä aika hyvässä kunnossa talvellakin. Et jos et ihan niinku lumimyräkän jälkeen tuu, niin hyvin pääsee etenemään. Sitten oli tarkoitus puhua siitä tubettamisesta. Vielä kun muistaisi, mitä oli aikomus puhua. Tuppaa on jotenkin tää käsikiertus häviämään tässä, kun lähtee lenkille. Mutta siitähän on hyvä aasinsilla. Hypätään vaikka aluksi siihen, että mikä tässä on ollut vaikeeta. Ehkä vaikeinta on ollut just tähän mennessä se, että kuinka yhdistää se treeni siihen kuvaamiseen. Jos kun kameran kanssa sinkoilee edestakas, kuvailee B-rollipätkiä, välillä koittaa höpöttää jotain edes puoliksi järkevää siihen kameralle, niin ei mennä pysyä pakka kasassa oikein. Täytyisi aina olla jonkunnäköinen punainen lanka siinä videossa, joku tarina, että se olisi jollain tavalla mielekäs just sulle siellä. Eikä se olisi ihan sellaista päätöntä puutaheinää höpötystä ilman minkäänlaista järkeä. Mä yritän aina jonkunnäköistä käsikirjoituksen tapasta tehdä, tai oon yrittänyt. Mutta en mä jaksa mitään puhelimesta lähteä muistiinpanoja tässä kesken lenkin kaiveleen tai jotain lunttilappuja lukemaan. Niin ne menee sitten enemmän tai vähemmän lonkalta vetämiseksi kuitenkin. Ehkä siihenkin tottuu. Tää on tietysti tälleen talvikelissä vielä, niin ei viitti olla hanskoja koko ajan pois ottamassa kädestä ja kaivelemassa puhelinta taskusta. Ja sen semmoista kesäaikaan saattaa olla vähän sujuvampaa sitten. Sitten ehkä toinen haaste, varmaan just tää kameralle höpöttely. Se ei ole ehkä enää haaste. Tähän on nyt jo aika nopeasti tottunut ja tää on itse asiassa ihan hauskaa viihdykettä itsellekin täällä Talsiassa. Mut ihan siinä ensimmäisiä pätkiä kuvatessa niin huomas kyllä, että rupeaa oma ääni heti läpättää, jännittää. Puhuu sille kameralle, vaikka siinä ei ole edes yleisöä ympärillä. Mutta siihen kai tottuu aika nopeasti. Nythän tää ainakin omasta mielestä alkaa jo olla silleen suht luontevaa. Tietenkin jos siinä on yleisöä ympärillä, niin varmasti menee jännittämiseksi. En tiedä tulisiko sitä kuvaamista mitään, mutta täytyy koettaa jossain vaiheessa siihenkin niin itseensä totuttaa. Etenkin jos meinaa jotain tapahtumia kuvata, niin siellä on vähän pakkokin sitten höpötellä muiden seassa. Ettei ihan mykkävideoksi mene. Mitäs sitten? Tekniikka tietysti. Tää on sellainen laji, että tähän saisi varmaan laittua rahaa taas niin paljon kuin taskusta löytyy. Nyt lähden sille kevyelle budjetille liikkeelle tekemään näitä videoita. Tää yksi kamera saa riittää, ainakin toistaiseksi. Mutta se rajaa tietenkin vähän, että minkä näköistä kuvaa sitä pystyy ottaa. Ne on sitten kaikki samalla polttovälillä kuvattuja pätkiä eri etäisyyksiltä. Olisi kiva, jos olisi vähän vaihtelua näihin videoihin, mutta katsotaan, mennään sillä mitä on ja kokeillaan tehdä parhaamme. Ja tietenkin tekniikkaan liittyen niin se jälkikäsittely ja se leikkauspöytä. Ihan täys amatööri vielä sen käytössä, mutta kokeillaan joka videolla oppii jotain uutta siitä ja sen käyttämisestä ja leikkaustekniikoista ja semmoista oman näköistä
touhuttamista. Kyllä siitä jotain tulee. Tehän sen päätätte. Jos olette sitä mieltä, että tulee, niin siellä se tilausnappula. Ei kun vaan peukkua ylös. Ollaan tehty tukkisavattoa. Jotenkin aina vähän niinku surettaa, kun ne tutut ympäristöt niin hakataan paljaaksi. On se tälleen niinku ulkoilijan näkökulmasta vähän ikävää, kun maisemat muuttuu tämmöiseksi. Mikä tässä on sitten ollut helppoa? No en tiedä. Onko tässä ollut mitään niin varsinaisesti niin helppoa. Tää on hyvä viihdykettä. Tää lenkkien varrella. Taisin tossa jo mainitakin. Mutta kameralla höpötteli tosiaan, niin tuntuu, että matka ja aika menee niinku huomaamatta. Tää on niinku lenkkikaveri. Tai te siellä. Kiitoksia seurasta. Kiva, kun hyppäsit mukaan. Sitähän mun piti vielä sanoa, että mitä mun piti sanoa? Mikä tässä viehättää sitten? Siinäpä se, itse kun on tällainen ei niin kovin sosiaalinen luonne. Voisiko sanoa, että jopa vähän introvertti. Enkä ole mikään semmonen small talk höpisiä, niin minkä ihmeen takia tästä niin ottaa kameran mukaan tänne metsikköön ja alkaa höpötellä kameralle. Olisiko siinä jotain, että ihmisellä on kuitenkin joku tarve niin kuin puhua ja avautua ja kertoa niitä omia ajatuksia ja tuntemuksia. Ja olisiko se helpompaa sitten tälleen kameralle kuin mitä suoraan naamatusta jollekulle. En tiedä. Mutta on jollain tavalla tää on niinku semmoista terapeuttista hommaa tääkin. Tekee hyvää tälle omalle pääkopalle. Mihin tää oma kanava sitten on matkalla? Mä en vielä oikein edes tiedä, että mikä se mun tyyli on. Se varmaan tässä ajan myötä niinku selvii. Yritän kuitenkin tehdä niinku asiat omalla tyylilläni, kertailla omia tuntemuksia ja ajatuksia tästä harrastuksesta ja kaikesta mahdollista, mitä tässä mieleen tulee. Kevyellä asenteella, huumorilla, hyvällä mielellä. Ei liian vakavissaan, mutta kuitenkin riittävän vakavissa. Meinaa suu olla kohmeessa, niin tuu edes kirjaimet kokonaan kunnolla ulos. Söderkullan sinistä lenkkiä sanotaan myös maailman merkitymmäksi poluksi. Ja jos mietitte miksi, niin täällä on niinku joka toisessa puussa näitä sinisiä merkkejä. Ja nyt ei tietysti lumen takia näy, mutta kesäaikaan näkyy niin nämä tievierukset, kivet, kalliot. Ne on maalattu täyteen sinistä. Niin aika vaikea täällä eksyä, jos vähänkään pitää tietä tuossa tietä katseessa, katsetta tiessä. Huhhuh. 5 kilsaa tuli täyteen. Ollaan aika lähellä Söderkulua taas järveä itse asiassa. Ihan tarkkoja ollaan. Siinä menee tää polku muutaman kilometrin matkan sit siinä Södiksen, voisiko sanoa, ytimessä. Ja sitten lähtee taas
erkaneen takas kohti tuota Pilvijärveä, mistä aloitettiin. Tällä lenkillähän on monta hyvää lähtöpaikkaa. Tuo Pilvijärvi on vain yksi. Toinen on toi Taasjärven uimaranta. Siinä menee tää polku ihan siitä vierestä. Sitten voi lähteä tuolta Sipoonlahden koululta. Sieltä löytyy tuo liityntäparkki, mihin voi jättää auto. Esimerkiksi monesta paikasta pääsee hyvin kätevästi lyhyen kävelymatkan päästä löytyy tää polku. Täällä Söderkulman päässä on hyvin näitä metsälenkkejä, hoidettuja ulkoiluteitä. Täällä saa helposti vaikka puolimaratonin mitä vedettyä ilman, että tarvii ottaa askeltakaan samalla polulla toistamiseen. No niin, päästiin taas järvelle. Mennään vähän aikaa tässä asutuksen lomassa. Kohta päästään takaisin tuonne Metsikon puolelle. Sitten tulee toi Sipoonlahden koulu ja siellä on toi, mikä tää frisbee, joku, sanakaan mikä se laji on, kiekko, rata, kenttä, frisbee golfi, sehän se on. Noniin, nyt ollaan siellä, mikä tää laji nyt oli, kentällä, radalla. On täällä talviaikaankin käynyt porukka heittelemässä näköjään. Nytkin kuuluu kilinää jostain, että ilmeisesti siellä on väkeä heittelemässä. Eihän paljon lunta ole toisaalta, että mikä ettei. Ihan hyvä kelikin heitellä. En tiedä voiko tää olla tottakaan, mutta mä onnistuin niinku huomaamatta kääntymään takas tuohon reitille. Vissiin siellä frisbeegolfin sekoilussa totesin, että sama päiväkoti tulee takas kuin minkä ohi just mentiin. Sitten vasta heräsin. Aika monta kertaa monta juossut, mutta näköjään onnistuu menee sekas vieläkin. Jos ei yhtä ajatteleminen on menossa. Tää on varmaan yksi niitä vaikeuksista tässä tupetushommassa, kun yritä siinä treenata ja kuvata ja höpöttää samaan aikaan. Taisin mainitakin, mutta mainitan uudestaan. Kohta on 10 kilometriä takana. Vähän reippaampaa vauhtia välillä. Nyt rupeaa toi Söderkulman kyläpahane jäämään taakse. Aletaan lähestyä takas tuota Pilvijärveä pikkuhiljaa. Sitä on niinku 10 kilsa luuppi tosiaan, mutta tossa on nyt kaikki sekoilu ja kuvailu takia niin on kohta 10 kilometriä täynnä, vaikka tässä on vielä jonkun verran matkaa parkkipaikalle. Ollaan Södiksen vesitornin tuntumassa. Polku menee täältä juurelta. Tuota hölkkää on loppumatka tuossa nyt Pilvijärvelle ja katsotaan siinä sitten kuinka kauan tässä kierroksessa kesti. Meillä tuolla on lipat. Tähän piti sanoa, että täällä on tosiaan myös 5 kilsan vaihtoehto oranssilla merkeillä, jos 10 kilsaa tuntuu liian pitkältä, niin ei kun vaan lyhyempää sitten. Se kiertää ihan tässä Södiksen lähettyvillä. Näkyy siinä samalla kartalla, jos
tsekkaatte sen karttalinkin, minkä mä sinne alle laitan. Tässä erkanee. Lähdetään tuonne Kympin suuntaan. Vähän sivuaa tosi paljon tää reitti hoidettuja noita kunta-autoja. Mutta tää menee enemmän kuitenkin niin täällä metsän puolella niin ihan oikeita polkua. Polkujuoksijan polkua. Täällä on juurakkoja, kivikkoja, teknistä osuutta, mutta jos sellainen ei maistu, niin tähän löytyy tosi hyvin näitä hoidettuja baaneja. Osittain tää menee täällä hoidettujen baanien päällä, niin kuin tässä. Just äsken tultiin tuolta juurakasta metsän puolelle. Tässä on vielä yksi parkkipaikkavaihtoehto. Mä en muista mikä tää tie on nimeltään, mutta mä laitan sen tuohon näkyviin jahka kartalta kaivelen. Reitin paras ylämäki säästettiin tänne loppuun. Ei nyt kauhean pitkä, mutta ihan riittävän jyrkkä. Sormet alkaa olla aika jäässä tämän kuvailun takia. Muuta menee ihan mukavasti. Ei mitään hätiä. Toisella kierroksella on vähän paksumpaa tumppua käteen, kun en mene nyt kuvailla enää kauheasti, niin hyvin se menee. Säästettiin parhaat maisemat vielä viimeiseksi, niin tsekataan liuuta tässä tuonne järven jäälle vielä, että miltä täällä näyttää. Täällä on tällainen kiva näköalakallio. Aika nätit on näköalat. On siellä pari kaveria pilkilit tuolla vastarannalla. En tiedä näkyykö kamerassa, mutta enkä tiedä tuleeko kalaa, mutta yritys on kova ainakin. Lastaankohan takaisin ylös. Eihin noin. Päästiin. Joo. Tästä nyt ei ole enää kuin muutama 100 metriä parkkipaikalle, niin mennään tää loppumatka ja katsotaan siinä sitten vielä vähän yhteenvetoa reitissä. No niin, päästiin ensimmäinen kierros. Enemmän tai vähemmän kunnialla loppuun saakka. Kello sanoitte 12 kilometriä vähän päälle. 245 nousumetriä. Tunti 45 minuuttia. Kuvailu menee omaa aikansa. Nyt tehdään silleen, että mä lähden tekemään toisen kierroksen. En kuvaile siinä enää yhtään. Vedetään videonippu sitten sen jälkeen, kunhan on toinen kierros vedetty. Ja katsotaan ihan mielenkiinnosta, että mitä ne oli ne erot sitten noissa ajoissa ja matkoissa ja niin poispäin. Muistakaa paljon se nyt oli. Mä en muista kuitenkaan enää sitten toisen kierroksen jälkeen. Mä lähden juoksemaan toisen kierroksen, niin palataan kohta asiaan. Moro! No niin, se oli siinä. En kato liivit tuossa autoa. Mulla on tämän toisen kierroksen jälkeen sen verran naamu jäässä, että tehdään silleen, että vedetään videonippu kotistudiolta. Jaksaa vähän naamaa sukateltua. Ei se ole puheistella mitään. Sen verran rivakkaa tahtia tuli juosta tuossa, että viimo tuolla muutamalla avopaikalla vielä niin jäädytti ulkoiset ja sisäiset äänihuulet meikä sössyttää. No niin, eipäs hypättykään kotistudioon, vaan hypättiin auton rattiin. Nyt ollaan menossa jo maanantaissa. Toi lenkkipäivä oli siis lauantai. Ja tässä oli sen verran kaikennäköistä kiirettä ja hässäkkää, että ei ehtinyt yhteenvetoa kuvailemaan kotistudiolla, niin katsotaan, jos sais vedettyä tuon lauantain lenkin nyt nippuun tässä samalla, kun ajellaan hoitamaan Siinähän meni kaiken kaikkiaan semmonen pikkasen vajaa 3 tuntia
2 tuntia 57 minuuttia muistaakseni koko lenkissä. Se ensimmäinen kierros kesti sen tunti 45 minuuttia. Siinä oli kuvailua, kameran kanssa sekoilua, eksymistä ja kaikennäköistä hässäkkää, niin se vähän venähti. Vauhti ei päätä huimunut, vaikka sitten niitä välipätkiä tulikin juostua vähän kohtalaisen kovaa siellä, mutta se oli sitä. Sitten se toinen luuppi, se meni selkeästi vauhdikkaammin. Se meni tunti ja 13 minuuttia. Eli siinä kun ei sitten ollut enää kamera käytössä, ei tullut enää kuvailtua yhtään mitään, niin sehän meni varsin sujuvasti ja mukavasti. Sanotaan näin, että vähän ylikovaa taas. Siinä tulee jotenkin semmoinen fiilis, että kun menettää sitä aikaa siihen kameran kanssa leikkimiseen, niin täytyy koittaa kuroa sitä menetettyä aikaa umpeen sitten silloin kun ei kuvaa. Ja sehän ei tietysti ole niin treenaamisen kannalta kauhean järkevä homma, että sitten mennään vähän liian kovilla sykkeellä helposti. Ja pitäisi koittaa pysyä siellä PK-alueella, mutta täytyy tunnustaa, että aika vahvasti oli VK-painotteinen kyllä se toinen kierros sitten. Täytyy koittaa laittaa se maltti siihen tekemiseen ja treenaamiseen. Mutta ihan mukava lenkki. 3 tuntia jaloilla on kuitenkin aika hyvä aika ja mittaahan sille tuli kaiken kaikkiaan 22 kilometriä. Nousumetriä kertyi pikkasen vajaa 500. Mun muistaakseni se on ollut yli 250 metriä per kierros, mutta siinä taitaa olla vähän niin kuin, että ilmanpainekin aina vaikuttaa siihen. Kun se ilmanpaineestahan se vissiin tuo kello mittailee sitä korkeutta, niin se nyt vähän on sinne päin. Kyllä se nyt kohtuullisen tarkka se 250 metriä per kierros niin taitaa olla. Ja se vajaa puolikas verttitonni saatiin täyteen. Ei huono ollenkaan sekään. Toivottavasti saitte nyt jonkunnäköisen käsityksen siitä, minkä näköinen toi sininen lenkki on. Tosi kiva, käykää ihmeessä joskus kiertämässä, jos olette täällä päin liikkumassa. Suosittelen lämpimästi. Mukavaa maastoa, mukavaa vaihtelua ja oikein hyvä reitti kaiken kaikkiaan. Kiitoksia sulle, kun olit mukana seurana. Jos tämän tyyppinen tekeminen, sekoilu kiinnostaa, niin pistä ihmeessä kanavaa tilaukseen. Saa jättää kommentteja ja painaa sitä tykkäysnappia. Kiva saada aina palautetta ja tietää, että joku katselee näitä videoita. Iso kiitos. Me nähdään seuraavalla videolla. Se on moro!